Hei! Tässä videossa aiheena on aamiainen, eli pitkän yöpaaston päättävä päivän ensimmäinen ateria. Aamiainen kannattaa syödä, jotta verensokeriarvot normalisoituvat yön jäljiltä, saat energiaa ja jaksat keskittyä paremmin uuteen päivään. Näytämme nyt pari hyvää aamiaisvaihtoehtoa. Ensimmäisenä valmistamme aamupuuron. Kahden hengen puuroannokseen tarvitset 2 desilitraa puurohiutaleita. Voit valita mieleisesi hiutaleet. Esimerkiksi kauraa, ruista tai 4 viljan hiutaleet. Me käytämme 4 viljan hiutaleita. Lisäksi tarvitset 5 desilitraa maitoa, tai mikäli pidät löysemmästä puurosta, voit lisätä maitoa enemmänkin. Puuro kannattaa keittää mieluummin maitoon kuin veteen, jotta saat siitä proteiinia. Aloita kaatamalla maito kattilaan ja kuumenna kiehuvaksi. Sekoita koko ajan, jotta maito ei pala pohjaan. Kun maito kiehuu, kaada sekaan puurohiutaleet ja pienennä lämpöä. Laita kansi päälle ja keitä puuroa hiljalleen. Tarkista aika puurohiutale paketista. Meidän paketissa lukee 8 minuuttia, eli laitamme sen ajastimeen. Kun aika on kulunut, nosta puuro hetkeksi vielä pois levyltä ja hauduta pari minuuttia. Annostele valmis puuro lautasille. Proteiinin saannin turvaamiseksi lisää puuroon esimerkiksi raejuustoa. Jotta saavutat kasvisten syömisessä päivän vähimmäistavoitteen, eli 5 annosta, tarvitset joka aterialla vähintään 1 annoksen. Lisää siis aamiaiseenkin jotain tuoretta. Kokeile esimerkiksi omenalohkoja kanelinkera tai marjoja ja mausteeksi kardemummaa. Juomaksi sopii esimerkiksi kahvi tai täysmehu. Valitse täysmehu, eli mehu, joka ei sisällä lisättyä sokeria. Seuraavaksi annamme vinkkejä aamiaisvoileipien valmistukseen. Valitse täysjyvä leipä, jossa on kuitua vähintään 6 grammaa 100 grammaa kohden. Kuidun määrän näet leipäpakkauksen ravintosisällöstä tästä kohtaa. Leivän valinnassa kannattaa kiinnittää huomiota myös suolan määrään. Parempia valintoja ovat leivät, joissa suolaa on enintään 0,9 grammaa 100 grammaa kohden. Jos pakkauksessa on sydänmerkki, nämä asiat on tarkistettu jo valmiiksi helpottamaan valintojasi. Merkki siis kertoo tuotteen olevan parempi valinta omassa tuoteryhmässään. Ravitsemussuosituksissa neuvotaan valitsemaan leivän päälle vähintään 60% rasvaa sisältävä kasvirasvalevite. Lisää leivälle proteiinia. Valitse esimerkiksi leikkele tai juusto. Näiden valinnassa ota huomioon rasvan ja suolan määrä. Parempia valintoja ovat leikkeleet, joissa on rasvaa korkeintaan 4 grammaa ja suolaa 2 grammaa. Sekä juuston kohdalla rasvaa korkeintaan 17 grammaa ja suolaa 1,2 grammaa 100 grammaa kohden.
Proteiinia saat leivälle myös esimerkiksi kananmunaviipaleista. Lisää vielä leivälle runsaasti mieleisiäsi kasviksia, esimerkiksi tomaattia, paprikaa, kurkkua ja salaatin lehtiä. Huuhdo viileällä vedellä ennen käyttöä. Leikkaa kasvikset leivän päälle sopivaan muotoon. Kokeilemalla rohkeasti erilaisia täytteitä saat monipuolisuutta, väriä ja vaihtelua aamiaiseesi. Kiitos kun katsoit. Toivomme, että sait tästä vinkkejä omaan aamiaiseesi. Kommentoi alle oma aamupala suosikkisi.